Huomenta, on Emil. Tänään matkalla Kokkolaan P13 aluesarjan loppuhuipentumaan Iin taksikyydillä. Tosiaan P13 aluesarja. Ensimmäinen peli on Klo 13.00. Konnat vastassa. Katsotaan miten käy. Mikä nimi? Aaro. Mikä sukunimi? Myllymäki. Mitä syöt tänään aamupalaksi? Puuro. Onko muuta? Ei. Monta maalia tänään? En mä tiedä. Kiitos. Mitä äijä? Mitä tässä hyvää? Ja. Mikä nimi? Santtu. Mikä sukunimi? Korhonen. Monta torjuntaa tänään? 5. Selvä, kiitos paljon. No täydellinen muu. Moro. Terve. Mikä nimi? Rasse. Mikä sukunimi? Kinnunen. Kenellä on joukkueen kovin veto? Mulla. Noniin, kiitos. Terve. Mikä nimi? Noel. Sanotaan noppeliksi. Mikä sukunimi? Haaraniemi. Mitä syöt aamupalaksi? Aamupalaksi puuro. Mitä eväänä? Eväänä on eväitä. Mitä eväitä? Patukoita ja salaattia ja Gatoradea ja kaikkea smoothieta. Mitkä fiilikset pelissä? Hyvät fiilikset. Kiitos paljon. Kiitos. Moro. Mikä nimi? Onni. Sukunimi? Järvinen. Tai juoksee nopeita? Seppo. Olisit sanonut itse. Mikä on sun fiilikset tällä hetkellä? Hyvä. Onko paineita? Ei. Hyvä. Selvä homma. Severi. Sukunimi? Törmänen. Monta pistettä tänään tulee? 400 000. Joo, kiitos. Menee tulos. Moro. Moi. Mikä nimi? Eero. Mikä sukunimi? Lehto. Terve Epe. Mitä syöt aamupalaksi? Puuroa ja leipää. Mitä on eväänä? Patukoita ja leipää ja croissantti. Mikä fiilikset tänään? Hyvät. Väsyttääkö? Vähän. Hyvä, kiitos paljon. Sitten joukkueen maalivahti. Mikä nimi? Taavi. Mikä sukunimi? Hankalampi. Monta torjuntaa tänään? 0. Mitä? Eksiä ja 1 kolmioleipä ja jotain patukoita ja smoothieita. Monta pistettä tulee tänään? 0. Hei. Okei. Moro. Moi. Mikä nimi? Carlos. Sukunimi? Moilanen. Kuka tekee tänään eniten pisteitä? Kyllä se on Jeffkin. Kyllä. Kiitos paljon. Moro. Moro. Mikä nimi? Oliver. Sukunimi? Moilanen. Tunnetko näitä mä jostakin? Taian tuntea. Joo. Kenellä on tän joukkueen kovin veto? Sepola tai sulla? Tarkin. Kola. Kiitos paljon. Noniin. Moro. Terve. Mikä nimi? Ukko. Sukunimi? Rantahäli. Terve. Terve. Miksi OSPC? No ei ollut muuta vaihtoehtoja hyviä. Joo. Noniin. Selvä. Monta pistettä tulee tänään? Alin 3 maalia. Noniin, se on hyvä. Mitä on eväänä? Tai patukoita ja urheilujuomia ja oussia. Noniin, se on hyvä. Noniin. Terve. Hei. Mikä nimi? Oskari. Sukunimi? Sirviä. Miksi numero 5? Eka mikä tuli mieleen. Kyllä. Mitkä fiilikset tästä päivästä? Ihan hyvät. Mitä veikkaat, että tänään tulee? Toivottavasti 2 voittoa. Noin, kiitos paljon. Terve. Moi. Mikä nimi? Kasperi. Sukunimi? Törmänen. Miksi juuri Rubikin kuuti on mukana? Miks ei? Rentouttavaa. Joo. Monta pistettä tulee tänään? En mä tiedä. Eväät? Hyvät. Minkälaiset eväät? Leipää. Terveellistä. Hyvää.
Äiti tehnyt. Kuka vetää tänään eniten tolppia? Minä. Kiitos paljon. Terve. Nimi? Kola. Oikea nimi? Eetu. Sukunimi? Mikkola. Mikä pelipaikka? Sentteri. Kuka on tänään iskussa? Seitsei. Kyllä, kiitos vaan. Kiitos paljon. Kokkolaa kohti.